No, morjesta. Täällä on ensimmäistä kertaa pelaamassa Minecraftia. No, ensimmäistä kertaa. Mutta silti täällä on 2D Gamer. Tervetuloa katsomaan videotieni nimeltään Solo Minecraft. Että on kovalla kuulokkeet. Solo Minecraft. Seikkailut ja nyt aletaan. Ja niin, aloitetaanpas tästä nyt saman tien, että mitä tässä tapahtuu. Älä välitä tosta. Älä välitä. Niin, Solo Minecraft. Seikkailut alkakoon. Niin, älä välitä siitä. Älä välitä. Niin, Solo Minecraft. Seikkailut aloitetaan. Ensimmäistä kertaa teen videoita ikinä koskaan. Ja aloitan sen tietenkin hakkaamalla puuta. Puu. Niin hyvää puuta. Se on niin hyvää puuta. Niin hyvää puuta. Niin hyvää puuta. Okei, mä en jaksa tota. Niin. Puuta. Puuta. Hyvää puuta. Ruoho. Näin. Puut ei saa lentää. Sori. No niin. Aloitetaan tämä sillä, että hakataan puuta. Niin hyvää puuta. Puuta pitää hakata. Puuta pitää hakata. Kaikki pitää saada puuta. Ihihihi. Puutu. Noin. En mä tarvitse enää enempää puutu. Lehmä, ruokaa, ketsuppia tarvitaan. Lentävä lehmä. Lentävä lehmä. 2 lentävää lehmää. Sanoin, että en ikinä pussaa äitiä, jos näen lentävän lehmän. Nyt minä näen lentävän lehmän. Ei se oikeesti osaa lentää. No niin. Mun unelmat meni. No, ihan sama. Koitetaan nyt jatkaa hiljaa. Niin, ensimmäisenä tehdään talo tietenkin. Miksi ei? Miksi ei tehdä taloa? Tietenkin me tehdään ensin taloa. Kuka nyt ei tekisi taloa? Talo on aina hieno. Talosta aina pitää tykätä. Puh! Anna mulle mun tilaa. Anna tilaa tehdä talo. Anna mun tehdä talo. Pitää tehdä talo. Talo. Noniin, nyt mä ruven tekee taloa. Kaunis taloni on nyt valmis. Se on niin hieno. Täältä puuttuu sänky. Mutta ei se haittaa. Aina taloa pystyy aina tekemään kauniin ilman sänkyä. Täältä puuttuu jotain. Ei! Sinä senkin. Näin. Nyt se on kaunis. Ei. Siihen tarvitaan muuta. Olkoon. Nyt se on hyvä. Lehmä. Odota. Odota siinä. Odota siinä. Odota juuri siinä. En minä tee mitään pahaa. Mä vaan haluan veistää sut puuhun. Nyt tarvitaan pickaxe. Aksepikki tarvitaan, että saa tehtyä aksepikkipuun. Hiljaa lehmä. Tuohan tulee minun taloni. Antakaa minulle taloni. Ei, siihen ei tule taloa.
Siihen tulee kaivaus. Olkoon. Mutta tarvitsen nyt todella paljon kiveä. Kivi on tärkeä aine ihmisille. Kuka kehtäisi laittaa tähän luolan? Okei. Tämmösen tekoäliä. Tarvitsemme hiiltä. Pelottavaa musiikkia. Antaa olla. Lehmän kosto. Alkaa tulee yö. Hiljaa lehmä. Alkaa tulla yö. Kuulen lehmän kävelevän. Kuulen lehmän kävelevän kaukana. Hän vielä hyppää minun niskaani. Leikkii Assassin's Creedia. Vahingossa hyppää ohi. Tekee itsemurhaan. Mitä sä teet siellä? Tekee itsemurhaan. Ja kuolee. Sen takia, koska luulee, että osaa Assassin's Creedin temppuja. Se tarina on vaan niin surullinen. Mutta olkaan. Tarvitsemme paistettua lehmää. Puska, väistä. Lehmä, väistä. Missä sinä olet? Tarvitsemme sängyn. Tämä on pelottavaa. En voi olla piilossa. Lehmä. Hän hyppäsi katoltani. Suoraan oveni eteen. Avasin oven. Katsoin. Lehmä katsoi minua silmiin. Ja sanoi vielä viimeiset sanansa. Todella haikeasti. Muu. Se oli niin surullista. Vielä joskus hän oppisi, että lehmän assassination. Se on valmista. Älä tule tänne. Mä vielä hakkaan sut. Et tuu vielä tänne. Vielä joskus lehmä oppii kunnioittamaan muita. Samalla tavalla kuin me kunnioitamme häntä. Elikkä tekemällä hänestä lihaa. No mutta silti. Tässä oli ensimmäinen jakso. Minulta 2D-gameriltä. Ja älä ikinä unohda painaa tuota tykkäysnappia tuossa alapuolella. Ja ehkä jopa subscribea minulle. Ja tulla gameriksi vain siksi, että kerron tarinoita lehmistä. Ja en tarkoita, että olisin jotenkin nassisetä. Ei mitään sellaista. Mutta ihan sama, se loppui siihen. Hyvää päivänjatkoa, hei hei. Ja muistakaa katsoa seuraava video, kun ikinä tuleekaan. Hei hei, bye bye. Ja lehmän elämä oli niin lyhyt. Hei hei, lehmän teurastukseen asti. Lopulta, hei hei, bye bye, hei hei. Lopetan nyt. Joo, mä lopetan, hei. No niin, mä lopetan. Joo, mä lopetan, lehmä, hiljaa.